Mitä teit eilen? Tein töitä koko päivän. Olitko eilen kotona? Kyllä, olin kotona. Heräsitkö eilen aikaisin? Kyllä, heräsin aikaisin. Joitko eilen kahvia? Kyllä, join kahvia. Mitä söit eilen aamiaiseksi? Söin leipää ja voita. Opiskelitko eilen suomea? Kyllä, opiskelin suomea. Kuinka kauan opiskelit suomea? Opiskelin tunnin. Olitko eilen väsynyt? Kyllä, olin vähän väsynyt. Kuuntelitko eilen musiikkia? Kyllä, kuuntelin musiikkia. Katsoitko eilen televisiota? En katsonut televisiota. Olitko eilen ulkona? Kyllä, kävin hetken ulkona. Kävitkö eilen kävelyllä? Kyllä, kävin kävelyllä. Missä kävit kävelyllä? Kävelin puistossa. Oliko sää eilen hyvä? Kyllä, oli aurinkoista. Kävitkö eilen ostoksilla? Kyllä, kävin kaupassa. Mitä ostit? Ostin hedelmiä ja vihanneksia. Oliko sinulla eilen kiire? Kyllä, minulla oli paljon tekemistä. Laitoitko eilen ruokaa? Kyllä, kokkasin kotona. Mitä kokkasit? Kokkasin pastaa. Söitkö eilen yksin? Kyllä, söin yksin. Oliko päiväsi eilen rauhallinen? Kyllä, se oli rauhallinen. Tapasitko eilen ystäviä? En tavannut ystäviä. Soititko eilen puhelimella? Kyllä, soitin. Kenelle soitit? Soitin äidilleni. Puhuitko eilen paljon? Olin melko hiljainen. Luitko eilen sähköposteja? Kyllä, luin sähköpostini. Kirjoititko eilen jotain? Kyllä, kirjoitin viestin. Kävitkö eilen keskustassa? En käynyt keskustassa. Matkustitko eilen bussilla? Kyllä, matkustin bussilla. Oliko bussi täynnä? Kyllä, bussi oli täynnä. Urheilitko eilen? En urheillut. Olitko illalla eilen väsynyt? Kyllä, olin hyvin väsynyt. Kävitkö eilen suihkussa? Kyllä, kävin suihkussa. Siivositko eilen? Kyllä, siivosin asuntoni. Luitko eilen kirjaa? Kyllä, luin kirjaa. Oliko kirja mielenkiintoinen? Kyllä, se oli mielenkiintoinen. Nauroitko eilen? Kyllä, nauroin. Miksi nauroit? Näin jotain hauskaa. Opiskelitko eilen paljon? Kyllä, opiskelin paljon. Oliko eilen hyvä päivä? Kyllä, se oli hyvä päivä. Unohditko eilen jotain? En unohtanut mitään. Kadotitko eilen jotain? En kadottanut mitään. Olitko eilen ajoissa? Kyllä, olin ajoissa. Oliko sinulla eilen stressiä? Minulla ei ollut stressiä. Söitkö eilen? Kyllä, söin hyvin. Mitä söit eilen lounaaksi? Söin riisiä. Joitko eilen teetä? Kyllä, join teetä. Olitko eilen onnellinen? Kyllä, olin onnellinen. Menitkö eilen aikaisin nukkumaan? Kyllä, menin aikaisin nukkumaan. Nukuitko eilen hyvin? Kyllä, nukuin hyvin. Suunnittelitko eilen jotain? En suunnitellut mitään. Oliko iltasi eilen rauhallinen? Kyllä, iltani oli rauhallinen. Auttoitko eilen jotakuta? Kyllä, autoin naapuria. Olitko eilen tyytyväinen? Kyllä, olin tyytyväinen. Oliko eilen tavallinen päivä? Kyllä, se oli ihan tavallinen päivä. Mitä teit toissapäivänä? Tein töitä kotona. Olitko toissapäivänä väsynyt? Kyllä, olin aika väsynyt. Menitkö toissapäivänä aikaisin nukkumaan? Kyllä, menin aikaisin nukkumaan. Söitkö eilen aamulla aamiaista? Kyllä, söin aamiaisen. Mitä teit eilen aamulla? Kävin suihkussa ja join kahvia. Söitkö eilen lounasta? Kyllä, söin lounasta. Missä söit eilen lounaan? Söin kotona. Laitoitko ruokaa vai tilasitko? Tein ruokaa itse. Oliko ruoka hyvää?
Kyllä, se oli tosi hyvää. Joitko eilen vettä? Kyllä, join paljon vettä. Kävitkö eilen kävelyllä? Kyllä, kävin lyhyellä kävelyllä. Olitko kävelyllä yksin? Kyllä, olin yksin. Ajattelitko eilen paljon? Kyllä, ajattelin paljon. Mitä mietit? Päivästäni ja suunnitelmistani. Suunnittelitko eilen jotain? Kyllä, suunnittelin seuraavan päivän. Kirjoititko eilen jotain muistiin? Kyllä, tein muistiinpanoja. Näkitkö eilen jotain uutta? Kyllä, kattoin uuden elokuvan. Oliko elokuva hyvä? Kyllä, se oli tosi hyvä. Nauroko vai itkitkö eilen? Nauroin. Katsoitko eilen pitkään puhelinta? En kovin pitkään. Luitko eilen uutisia? Kyllä, luin uutisia. Olivatko uutiset mielenkiintoisia? Kyllä. Osa oli mielenkiintoista. Tapasitko eilen ketään? En tavannut ketään. Tuliko eilen joku kylään? Ei, minulla ei ollut vieraita. Korjasitko eilen jotain? En korjannut mitään. Etsitkö eilen jotain? Kyllä, etsin avaintani. Löysitkö sen? Kyllä, löysin sen. Missä avain oli? Se oli laukussani. Siivositko eilen? Kyllä, siivosin vähän. Avasitko eilen ikkunan? Kyllä, päästin raikasta ilmaa. Kuuntelitko eilen musiikkia? Kyllä, kuuntelin rauhallista musiikkia. Tanssitko eilen? En tanssinut. Opitko eilen jotain? Kyllä, opin uusia lauseita. Puhuitko eilen paljon? Puhuin vähän. Kirjoititko eilen? Kyllä, kirjoitin yhden sähköpostin. Tulostitko eilen jotain? En tulostanut mitään. Ostitko eilen jotain? Kyllä, ostin leipää. Oliko kauppa täynnä? Kyllä, kauppa oli täynnä. Jonotitko eilen kassalla? Kyllä, odotin hetken. Kulutitko eilen rahaa? Kyllä, vähän. Pakkasitko eilen laukkusi? Kyllä, pakasin laukkuni. Aloititko eilen ajallaan? Kyllä, aloitin ajoissa. Lopetitko eilen ajallaan? Kyllä, lopetin ajoissa. Oliko päiväsi eilen pitkä? Ei, se ei ollut kovin pitkä. Unohditko eilen jotain? En tällä kertaa. Tarvitsitko eilen apua? Pärjäsin hyvin. Auttoitko eilen jotakuta? En eilen. Jaoitko eilen jotain? En jakanut mitään. Nukuitko eilen päiväunet? En nukkunut päivällä. Istuitko eilen ulkona? Kyllä, hetkeksi penkille. Oliko ulkona rauhallista? Kyllä, siellä oli hyvin rauhallista. Nautitko eilen illasta? Kyllä, nautin illasta. Päättyikö päiväsi hyvin eilen? Kyllä, päivä päättyi hyvin. Olitko eilen tyytyväinen itseesi? Kyllä, olin tyytyväinen. Olitko eilen kiitollinen? Kyllä, olin kiitollinen. Nukahditko eilen rauhassa? Kyllä, nukahdin rauhassa. Mitä teet viime viikolla? Minä opiskelin paljon. Olitko viime viikolla kiireinen? Kyllä, olin melko kiireinen. Teitkö töitä viime viikolla? Kyllä, työskentelin joka päivä. Opiskelitko viime viikolla suomea? Kyllä, opiskelin suomea joka päivä. Kuinka kauan opiskelit viime viikolla? Opiskelin joka päivä noin tunnin. Olitko viime viikolla väsynyt? Kyllä, illalla olin usein väsynyt. Nukuitko viime viikolla tarpeeksi? Kyllä, yleensä nukuin hyvin. Heräsitkö viime viikolla aikaisin? Kyllä, heräsin aikaisin. Söitkö viime viikolla aamupalaa? Kyllä, söin joka aamu aamupalaa. Mitä söit aamupalaksi viime viikolla? Söin leipää, jogurttia ja hedelmiä. Kävitkö viime viikolla kaupassa? Kyllä,
Kävin kaupassa. Mitä ostit sieltä? Ostin ruokaa. Laitoitko ruokaa viime viikolla? Kyllä, kokkasin usein. Valmistitko jotain uutta? Kyllä, kokeilin uutta ruokaa. Oliko ruoka maukasta? Kyllä, se maistui hyvältä. Joitko viime viikolla paljon? Kyllä, join paljon vettä. Olitko viime viikolla ulkona? Kyllä, olin usein ulkona. Kävitkö kävelyllä viime viikolla? Kyllä, melkein joka päivä. Missä kävelit? Naapurustossa ja puistossa. Oliko sää hyvä viime viikolla? Kyllä, enimmäkseen hyvä. Harrastitko urheilua viime viikolla? En harrastanut. Liikuitko silti? Kyllä, kävelin paljon. Kuuntelitko viime viikolla musiikkia? Kyllä, tosi usein. Millaista musiikkia kuuntelit? Rauhallista musiikkia. Katsoitko viime viikolla televisiota? Kyllä, katsoin iltaisin. Mitä katsoit? Yhtä sarjaa. Oliko sarja hyvä? Kyllä, se oli jännittävä. Luitko viime viikolla kirjaa? Kyllä, luin kirjan. Kuinka monta sivua luit? Noin 50 sivua. Kirjoititko viime viikolla? Kyllä, kirjoitin viestejä. Soititko viime viikolla puheluita? Kyllä, puhuin ystävien kanssa. Olitko viime viikolla yksin? En aina. Saitko vieraita viime viikolla? En saanut vieraita. Vierailitko jonkun luona? Kyllä, kävin ystävän luona. Missä vierailit? Hänen kotonaan. Nauroitko viime viikolla? Kyllä, hyvin usein. Tuliko stressaavia hetkiä? Kyllä, muutama. Selvisitkö stressistä hyvin? Kyllä, pysyin rauhallisena. Unohditko jotain viime viikolla? En. Olin hyvin järjestelmällinen. Kadotitko jotain viime viikolla? Onneksi en. Olitko ajoissa viime viikolla? Kyllä, aina. Suunnittelitko jotain viime viikolla? Kyllä, seuraava viikkoni. Kirjoititko suunnitelmat ylös? Kyllä, vihkoon. Piditkö viime viikolla tauon? Kyllä, joka päivä. Saitko tarpeeksi omaa aikaa? Kyllä, minulla oli aikaa. Olitko tyytyväinen viime viikolla? Kyllä, olin tyytyväinen. Oliko viime viikko hyvä viikko? Kyllä, se oli hyvä viikko. Opitko viime viikolla jotain uutta? Kyllä, uusia suomen sanoja. Käytitkö oppimaasi? Kyllä, käytin sitä. Auttoitko jotakuta viime viikolla? Kyllä, erästä kollegaa. Tuntuiko se hyvältä? Kyllä, todella hyvältä. Tunsitko kiitollisuutta viime viikolla? Kyllä, usein. Nukuitko viime viikolla hyvin? Kyllä, useimmat yöt. Nukahditko rauhallisesti? Kyllä, useimmiten. Menikö viime viikko nopeasti ohi? Kyllä, se meni nopeasti. Nautitko viime viikosta? Kyllä, nautin siitä. Olitko tyytyväinen itseesi viime viikolla? Kyllä, olin. Mitä teet viime viikonloppuna? Lepäsin. Olitko viime viikonloppuna kotona? Kyllä, olin paljon kotona. Nukuitko viikonloppuna pitkään? Kyllä, nukuin pitkään. Heräsitkö myöhään? Kyllä, heräsin myöhään. Söitkö aamupalaa viikonloppuna? Kyllä, söin rauhassa aamupalaa. Mitä söit aamupalaksi? Söin leipää ja hedelmiä. Laitoitko ruokaa viikonloppuna? Kyllä, kokkasin itse. Mitä valmistit? Tein kasviksia ja riisiä. Oliko ruoka hyvää? Kyllä, se oli tosi hyvää. Tuliko sinulle vieraita viikonloppuna? Ei, minulla ei ollut vieraita. Kävitkö kylässä? Ei, jäin kotiin. Olitko ulkona viikonloppuna? Kyllä, kävin kävelyllä. Missä kävelit? Kävelin puistossa. Oliko sää hyvä? Kyllä, oli aurinkoista. Urheilitko viikonloppuna? Ei, en urheilu. Liikuitko silti? Kyllä, kävelin paljon.
Kuuntelitko musiikkia? Kyllä, kuuntelin paljon musiikkia, Mitä musiikkia kuuntelit? rauhallista musiikkia. Katsoitko viikonloppuna televisiota? Kyllä, katsoin elokuvan. Oliko elokuva hyvä? Kyllä, se oli kiinnostava. Luitko viikonloppuna? Kyllä, luin kirjan. Oliko kirja jännittävä? Kyllä, todella jännittävä. Työskentelitkö viikonloppuna puhelimella? Ei, vain vähän. Kirjoititko viestejä? Kyllä, muutaman viestin. Soititko puhelimella? Kyllä, yhdelle ystävälle. Oliko puhelu mukavaa? Kyllä, nauroimme paljon. Siivositko viikonloppuna? Kyllä, siivosin asunnon. Putsasitko jotain? Kyllä, vähän. Pesitkö pyykkiä? Kyllä, pesin pyykkiä. Olitko viikonloppuna väsynyt? Ei, olin rentoutunut. Lepäsitkö hyvin? Kyllä, paljon. Opiskelitko viikonloppuna jotain? Kyllä, vähän suomea. Opiskelitko sanastoa? Kyllä, uusia sanoja. Nautitko opiskelusta? Kyllä, oli rauhallista. Suunnittelitko viikonloppuna jotain? Ei, olin spontaani. Unohditko jotain? Ei mitään tärkeää. Kadotitko jotain? Ei, onneksi en. Olitko viikonloppuna onnellinen? Kyllä, olin hyvin tyytyväinen. Nauroitko? Kyllä, usein. Oliko myös hiljaisia hetkiä? Kyllä, paljon. Vietitkö aikaa yksin? Kyllä, se teki hyvää. Nukuitko iltapäivällä? Ei, mutta lepäsin hetken. Nukuitko hyvin viikonloppuna? Kyllä, nukuin hyvin. Menitkö myöhään nukkumaan? Ei, melko aikaisin. Kävitkö suihkussa tai kylvyssä? Kyllä, kävin suihkussa. Käytitkö lämmintä vettä? Kyllä, se oli miellyttävää. Tunsitko olosi hyväksi? Kyllä, oikein hyväksi. Menikö viikonloppu nopeasti ohi? Kyllä, valitettavasti. Oliko se hyvä viikonloppu? Kyllä, se oli tosi hyvä. Nautitko viikonlopusta? Kyllä, nautin siitä kovasti. Olitko tyytyväinen itseesi? Kyllä, olin tyytyväinen. Tekikö viikonloppu sinulle hyvää? Kyllä, se teki minulle hyvää. Olitko valmis uuteen viikkoon? Kyllä, olin valmis.